katsojille, mutta monen mieleen on jäänyt esityksiä ja esiintyjiä myös alkukarsinnoista, joita hellyttäviä, hauskoja, liikuttavia ja ratkriemukkaita. Viidennellä sijalla uskomatti Heikki Paasonen. Tartu keukasti hanurin ja nappaile mua! Tää on mahtavaa bravurisi ulaatua! Neljäntenä valloittava Sami Hokkanen. Ja todellakaan tunne minkäänlaista ylpeyttä itsestäin. Kolmas on yrittelijät Miro Ahti. Toisena hurmuri Jukka Hakkarainen. Kuinka usein täällä turpiin saakaan? Kuinka nopeasti kaikkoakaan rahat ja mai? Aivan. Ykkössijalla ylittämätön Pekka Takala. Hoi, hoi, Pekka Rassin souti, Atamaani Volgan pinta. Hoi, hoi, Pekka Rassin, hoi! Oletko sä kuullut sen, kuinka hiljainen on ääni suurten haaveiden? Mutta miten nopeaa se kasvaakaan, nuo haaveet muuttaa maailman, nyt kun uudelleen harjanteen mä meen. Oven aukaisen ja astun eteiseen. Mä tulin voittamaan sydämesi tyhyn uudestaan ja liekin palaamaan. Mä tulin voittamaan silti vaikka tiedän, ei rakkauden hakkukaan palkintoja saa. Mä tulin voittamaan sydämesi tyydyn, jos saatut uudestaan ja liekin palamaan. Mä tulin voittamaan. Tämä on Idolsin suora live-konsertti, jossa kärkikaksikko taistelee koko kilpailun.